1. Yksi. People. Henkilöitä. I. Minä. I and you. Minä ja sinä. Both of us. Me molemmat. He. Hän. He and she. Hän ja hän. They both. He molemmat. The man. Mies. The woman. Nainen. The child. Lapsi. A family. Perhe. My family. Minun perheeni. My family is here. Minun perheeni on täällä. I am here. Minä olen täällä. You are here. Sinä olet täällä. He is here and she is here. Hän on täällä ja hän on täällä. We are here. Me olemme täällä. You are here. Te olette täällä. They are all here. He ovat kaikki täällä.